en ole ikinä tehnyt budjettia tai muuta, vaan mä oon koko ajan seurannut kassavirtaa. Ihan ensimmäinen dokumentti, minkä mä tein talouteen liittyen, ei ollut budjetti, vaan se oli kassavirta-analyysi siitä, että mulla on nyt tää eka keikka, mistä tulee ton verran rahaa. Paljonko mä tarvin rahaa missäkin vaiheessa kuukautta, että mä selviän. Mutta semmonen raha, että mä tiedän, että mä oon tämän diilin sopinut, mä oon nyt tämän duunit tekemässä, mä laskutan sen tolloin ja se raha on tollon tilillä, ja sit mä voin tehdä sillä tämmöisiä asioita. Se on paljon konkreettisempaa. Ja nyt 7 vuoden jälkeen, niin se sama Exceli, tosi paljon kehittyneenä totta kai, mutta se sama Exceli, se kassavirtaprojekti on edelleen mun yrityksen tärkein talouden työkalu. Sitä mä viikoittain availen, kirjaan sinne ihan sentin tarkkuudella, mitä minä olen ostanut, mitä laskuja on tulossa, mitä mä tiedän, että on tulossa saapuneet laskut. Se kassavirtalaskelma myös näyttää, että nykymenolla, jos mä en nyt saisi enää yhtään uutta asiakasta, vaan mulla olisi vaan nämä keisit, mitä on nyt sovittu ja se raha, mitä on kassassa, niin kuinka pitkään minulla riittää varaa. Ja se on, kun sen saa hyvään tilanteeseen, niin se on todella rauhoittava luku. Että vaikka nyt ei tulisi yhtään uutta asiakasta, niin mä tiedän, kauanko mulla on aikaa keksiä vaikka kokonaan uusi bisnes, että mä saan taas laskutut.